Terve, tässä on Hynnysen Jouni. Te joudutte nyt valitettavasti katsomaan tummaa nuottia. Otan osaa. Jouni Hynnynen. Sakala hyvä! Tumma nuotti. Yhteistyössä videotuotanto ja mediapalvelut. jpvpalvelut.fi. Shazla, nanu. Sano joku kuuluisa henkilö joskus muinoin. Mutta se ei ole tämän asian pointti, vaan kotiteollisuuskilpailu. Helvetistä itään albumi. Jouni Hynnysen signeeramana. Eikä tässä vielä kaikki. Täällä on Tuudella koivut CD-sinkkua ja postikorttia. Eli 3 palkintoa lähtee teille, kun tänne YouTube, mikä... Kommenttikenttä. Mainitkaa sinne kotiteollisuuden kaikista aliarvostetuin biisi, minkä ehkä toivoisitte, että päätyisi joskus vaikka esimerkiksi settilistaan. Kommentoikaa. Ja aliarvostetuin biisi. Ja varsinkin tämä sinkku on harvinaisuus. Joo, CD-sinkut. Ne ovat melkein sukupuuttoon kuollut formaatti. Ei muuta. Tumma nuotti. Oi, katsopas vaari tuota hauvaa. Se ikkunasta niin kurkistaa. Lauleskeli jossain vaiheessa tuo kipparikvartetti vuonna 1953. Täällä ei ole hauvoja. Jatka usekas. Mutta täällä on tällainen karvanaama, mitä kyllä tekisi meidän rapsuttaa. Vähän niin kuin hauvaa. Elä. Pyö vaimospaikalla. En ole naimisissa. Okei. Okay. Ymmärrän senkin. Noniin. No niin, vieraaksi on saatu Lappeenrannasta suoraan Mr. Jouni Hynnynen. Terve. Kiva, kun oot päässyt meidän vieraaksi. Ja tästä aloitetaankin heti, että miten, koska ja minne heavy metal iski ensimmäisen kerran sulla? Nythän on ongelmallinen tilanne siinä mielessä, että minä en ole mikään heavy kuulija. Joo, näin mä oon käsittänyt. Mutta niin muistan eka kertaa nauraneeni heavy-musiikille joskus 80-luvun alussa, kun kaveri soitti Black Sabbathia minulle, mutta naurattiin ihan helvetistä, että on niin hauska kuulostaa, että tämä saattaa olla melkein jopa hyvää. Sitten oli jotain, kaverit kuunteli Iron Maideniä ja sitten minun piti yrittää kuunnella kans sitä ja emme tajunnut siitäkään mitään. Ei se tavallaan ole niinku iskenyt missään vaiheessa. Sulla oli Killing Joke ilmeisesti. Joo, mutta se ei ole metallibändi. Ei ole. Sen meni niinku... Killing Joke on enemmän semmoinen uuden alo homma. Mulla oli noin brittibändit aika kovin muutenkin, että tykkäsin siitä synkistelystä. Siellä on Sioksien The Punches ja tällaisia näin. Damned. No se ei ollut, joo. En tiedä miksi. Ja sitten enemmän ehkä punk-pohjalta, että siitä rupesi olemaan näitä Amepiksiä ja tietenkin Sex Pistols ja tällaiset näin, että se on niinku meitsin juttu ehkä. Joo, kyllä ja sitten oliko mikä sitten toi ensimmäinen, niinku, onko mitään sellaista, mikä olisi niinku raskaassa musiikista jäänyt? No, me on sen verran juntti, että minun pitää sanoa tähän, että Metallican Musta oli mulle se. Joo. Että siinä vaiheessa me tajusin, että tässä on semmoinen bändi, jolla on niinku biisit kohilla. Ja mä en laske sitä jostain syystä niinku heviksi. Mun mielestä se on niinku raskasta rockia. Joo, sitähän se on. Niin se oli semmoinen, mikä iski kovin. Ja sit toki mulla on niinku Slayerit ja tällaista mulla on himassa. Ja välillä tulee niitä hetkiä, että on pakko kuunnella vähän Slayeria vaimon riemuksi. No ne, tulee mutta aina. Niin se, että ja naapurien riemuksi. Niin, mutta kyllä se melkein siihen niin kuin, tälle äkkiseltä, kun miettii, niin jää. Ja Black Albuminhan tuotti Pop Rock, joka on taas niin kuin, enemmän just Hard Rock-tuottaja. Joo, juuri näin. Mutta mikäs Slayerille lähtee pyörimään, jos nyt oikeasti... No, nyt me on taas heitettävä tämmönen huono, kaikki haukkuu sitä, mutta minun mielestä Diabolosin musiika on ihan hieno levy. En tiedä mikä siinä on, mutta se, että tavallaan ne ei ehkä sahaa sinne niin tiukasti ja nopeasti, vaan se on sen niin kuin keskitempomussa,
mikä taas niin kuin meikäläistä viettää kuvasti. Kyllä. Ja mehän ollaan tummassuna tietysti just, että nostetaan esille näitä vähemmän esille tulleita albumeita. Tämä on joo. Oikein hyvä joo. Valinta tähän meidän ohjelmaformaattiin. All right. Hyvä. Joo. Otahan drinkkua. Otetaan näin ja otetaan skippistykset myös ja noin ja kikkelis kokkelis, niin. Kikkelis kokkelis vaan. Ja kun lähdetään miettimään, että sulla on hollilla kitara ja laulu, kumpi tuli ekaksi? aika paha. Kumpikaan ei tavallaan kiinnostanut. Siis basistia me on aina halunnut olla, ja tämä ei olisi vitsi. Mutta ja basistina aloitin jotain eka bändilöitä, mitä oli 80-luvun lopussa, niin me soitin bassoa niissä. Sitten väkisin jouduin opettelemaan kitarasoinut, kun halusin säveltää. Aivan, joo. Passulla ei oikein pysty, tai mie en pysty. On sellaisiakin ihmisiä kuulemma, jotka pystyy, mutta minä en. Ja sitten rupesin opettelemaan kitarasointuja ja sitten se laulu tuli vielä siellä viimeisenä sitten, että voisi sanoa, että tämäkin pitää näköjään itse hoitaa. Kaikki on ollut vähän sellaista pakkopulloa tavallaan. Mutta sullakin oli innokkuutta urheilu silloin nuorempana, on käsittänyt. Niin, no jotain urheilumenneisyyttä on ja aika vahvaakin, mutta niin ei nämä toisiaan pois sulje. Mutta siinä vaiheessa, kun tuli alkoholikeihin, niin sitten se rupesi vähän häviämään se urheilu siitä. Ja mimmit. Mutta niin, ne on hyviä syitä. Mutta jos pitää niinku kitarasta ja laulusta valita, niin kitara sen takia, että sillä pystyy säveltämään, mikä on meikäläisen ehkä vahvin puoli. Kyllä. On. Kyllä. Emme kiellä sitä. Kieltäkää nyt, sanokaa jotain vasta. No, eihän siinä mitään. Mun on pakko kertoa, että ensimmäisen kerran kun kuulin kotiteollisuutta tietyssä tilanteessa, niin Pannes. Mun ensimmäinen, ei, älä nyt höpsi. Ei silloin pysty kuuntelemaan mitään. Okay. Miehinen ajatusmaailmahan toimii hyvin simppelisti. Mm. Se hengityskin jo tekee jo vaikeaa. Niin, välillä. Aivan, asia kerralla. Aivan. Mm. Niin, mä muistan, kun kuulin kotiteollisuutta ensimmäisen kerran, niin mä ajattelin silleen, että mitäs tää on? Mm. Et mulla tuli heti ajatusmaailma, että Kauko Röykät tekee nykyään heviä. Joo. Ymmärrän. Mutta paitsi Kauko on paljon parempi sanottaja, ehkä Suomen parhaimpi, mitä niinku löytyy. Me en ole vielä päässyt lähellekään. Respect the Kauko. Mm, kyllä, Kakeukova. Kyllä. Mutta hei, mistäs kotiteollisuusnimi? Mistäs se niinku... Sen kun muistas. Pystyykö? Huuruiset kotipileet Lappeenrannan Uus-Lavola nimisessä kaupunginosassa. Oli paljon jätkiä paikalla, jotka halusivat tehdä musaa. Ja mietittiin, että pitää bändille joku nimi keksiä. Niin sitten se keksittiin. Tai se tuli. Se liittyy tällaiseen televisiosarjaan kuin Hyvät herrat. Missä oli herra Paukku, joka mainitsi kotiteollisuussanaa, koska hän oli makkaratehtailija. Ja se sanoi, että meillä kotiteollisuudessa ollaan sitä mieltä, että. Sitten en muista, miten se jatkoi se laini. Aivan. Se oli Melasniemi, joka näytteli häntä. Eikö Paukku esittänyt se? Ei, kun se oli Melasniemi nimenomaan. Oli Tollo. Aivan, se Tollo, oli Tollo. Joo, niin olikin, mutta oikeassa. Joo, se oli se toinen jäbä, minkä nimeä nyt en muista edesmennyt. Mutta niin... Oliko Matti tuonne? Siitä, saat olla joo. Siitä se jotenkin lähti. Erittäin kaukainen
muka vitsihakuinen asia ja tota, sit se vaan jäi. Ja se oli loistavaa poliittista satiiria. Niin kun. No se oli hyvä sarja. Oli, joo. Oli. Kyllä. Siellä sitä, kävi saututtavana aika monta ihmistä. Ja kyllä, tota... siellä on ollut Saulista lähtee kaikki. Kyllä, mutta Tommi Läntinen. Oliko se, niin se kotiteollisuuden alkuperäinen nimellä Hullu Ukko? Ja... Kotiteollisuus. Joo, kyllä. Oletko sinä se Hullu Ukko? Ei, ei sillä ei ollut mitään tekemistä. Okei. Okay. Mutta nyt jos ei se... En osaa sanoa, että... En osaa kyllä sanoa, että miten se lähti tarkkauttaen. En muista. Okei. Okay. Silleen jos... No sitten, jos sanotaan Albums of Lifetime, jos ei niinkään Heavy Albums, niin mitkä albumit olisi, jos viisi pitäisi viisi. Sanoa, mitkä niin kuin... Apua. Sielun veljeä Suomi Finland, Pistolsin Nevermind the Bollocks, ehkä me ei laita sen Metallica Mustan siihen, sitten me laitan The Cultin, Sonic Temple, ja mikä olisi viides semmonen. Viides. Joku suomalainen sitä. Eppujen rupisia riimejä, karmeita tarinoita. Kyllä. Siellä oli kaksi mitkä omallekin listalle, Nevermind the Bollocks ja Sonic Temple on tietysti mulla ykkösen. No, no niin, hyvä. Oikein hyvä. Ja Bob Rockiaan siellä oli niin, sulla kaksi. Sielläkin. No shit. Joo. Siellä ympäri mennään. Soundi on kova. Soundi on kova. On, massiivinen. Joo. Ja tota, nyt tietysti koska tummanuottajana on tämmönen hauska formaatti, halutaan saada ihmiset viihtymään, niin... Miten? No, kaikilla kummelluksilla, okay. Herran aika. Eli nyt pyydettäisiin sulta niinku semmoinen Spinal Tap-hetki, mitä on sun uran aikana tapahtunut. Mikä on ollut semmoinen, mikä on silloin aikanaan sun ehkä p***tanut, kun se on tapahtunut, mutta jälkikäteen naurattanut, että ei juu. Tota, nyt on kyllä paha toi, mitäs me keksisi. Joku kommellus. Olen meidät monen kaupunkiin eksynyt, joo. Muutama keikkakin on tullut heitettyä, joo. Mutta sellaista niinku... En nyt keksi kyllä mitään. Ahdo, me mietin välillä. Mietin hetken. Jos se tulisi... Mennään seuraavaan, kato se saattaa tulla sieltä. Onkos, mikä on viimeisin albumi, minkä olet hankkinut? Viimeisin albumi. Kuule, me ostin Tampereelta toissa päivänä ostin tota Pekko Käppiä kaksi levyä ja tota, mitäköhän siinä oli muuta. Sitten oli joku DVD, Mike Pattonin joku DVD-julkaisu oli siinä ja mikä kuttu muuten noista top 5 levyistä, niin Faith No Moren King for a Day, Fool for a Lifetime on itse asiassa ykkönen. Kyllä. Palattiin nyt taas tähän. No, se ei se mitään. Ei täällä se on sallittua. Mutta on... nämä on viimeisimmät, mitä Käppiä osti, joo. Joo. Tosta, tota, ja sittenhän sulta ilmestyi itseltäs, olit tota, Nuket-bändin kanssa, Elämä kostaa. Ai niin, totta. Se on, voisin sanoa, että se on tämän vuoden niin kuin, paras suomen kielen biisi, jota itse olen niin kuin, joo, se oli hyvä sävellys. Me kuulin sen jo, toi. Sieltä otettiin yhteyttä, että haluatko tehdä sanat tähän ja sitten me lähdin Rike Jokelan opastamana sitä tekemään. En minä osaa oikein sanoa sit mitään muuta kuin, että se oli kivaa. Se oli viime kesän hommia. Viime kesänä se kasattiin ja sitten ne ovat sen julkaisseet ilmeisesti. Joo. Kyllä. Joo. Ja Nukethan on niin legendaarinen bändi, että löytyy jopa Voikkaalla yhdestä tota, seinästä graffitti, joka on kirjoitettu. Se kertoo jo jotain, jos Voikkaalla asti on. Se on jo paha. Joo, siis mikä on Nuget? Se on... Nugget. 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 Mikä se on? Pyhät Nuket oli aikoinaan ja sitten on Nuket.
Okei. Se on punkia, sellaista new wavea. Niin new wavea, vähän sellaista niinku synkistelyä. Joo. Ja Rike Jokela, joka siinä on, niin ohjaus aikanaan Pulkkista. Joo, juuri näin. Kyllä. Kyllä. Sanoppa muuta, Sauli. Mutta tosiaan, niin tuleeko Spinal Tappi ton aikana, tuleeko mieleen? Ei, ei vielä. No, ei. Otetaan siihen se semmoisen loppukliimaksiksi. Olisiko tää se Spinal Tappi? Tää haastattu. Niin. Ehkä se, siis tää jää kyllä elämään, joo. Joo, joo. No joo. Mutta näinhän se on. Ja sitten meillä on tuolla kysymyksen kysymys. Hmm? Mitäs Jouni Hynynen on sitä mieltä, että, tai mitä mieltä olet siitä, että kuuluuko ananas pizzaan? Hävettää myöntää, mutta kyllä mielellään syön ananasta pizzassa. No sehän on oikea vastaus, ainakin meidän mielestä. Niin, kyllä. Valehtelette sujuvasti. Joo, mutta ja patologisesti. Kyllä me tykkään, joo. Mutta mitäs tässä vaiheessa se Spinal Tap? Ei tuu. Ei tuu. Se varmaan liittyy johonkin, että me on herännyt väärästä paikasta väärää aikaa. No, mutta se ei ole julkaisukelpoista matskua. Joo, mutta ei tarvitakaan. Mun mielestä toi nyt riittää. Niin. Toi niinku ylittää sen Spinal Tap -kynnyksen. Ja... Kyllä, kyllä. Ja sitten Jouni olisi paikallinen herkku tuolta Karhulasta. No mikä se semmo? Tää on joku... Tää näyttää lihapiirakalle, jossa on sokeria. Tää on munkkia. Mitä täällä on sisällä? Siellä on omenahilloa. Omenahilloa. Tiedätkö mikä se on? Ei mitään tietoa, mutta hyvä tää. Se on posso. Nimenomaan. Ei munkki posso, vaan posso. Kyllä. Onko tää, tää pakko syy? On. Ei kun ihan hyvältä. Pakko syöttöä. Ojannatko vielä sieltä sen Kouvolan kilpailevan herkun? Ojaa. No, itse tulen sieltä betoni Tsernobylistä. Niin Kouvolan lakritsin itse tuotetta. Kiitos. Tää on tuttu tuote. Joo, sen me on käsittänyt, että se on aika monelle. Me on salmiakin ja lakritsin ehdoton ystävä. Kyllä. Ja nyt tää yhdistelmä. Ja tämähän tulee Leistiltä tämä. Leistin leipomon posso ja Kouvolan lakritsin lakritsi tuovat Jouni Hynyselle sulavan laulusoundin. Nyt on ääneen auki. Joo, no tässä oli, nyt päästään just tästä äänestä päästään lähelle sitä, mitä ei ole tänne heitetty tätä kysymystä, eikä tämä ei olisi kysymys, vaan että minä mietin itse sellaista niinku vain elämää konseptia, missä olisi Emma päästään, Numminen. Päästään me aiheeseen. Joo. Mutta aiheen vierestä. Siinä olisi Emma Numminen, Sakari Kuosmanen. Ja Imbaled Nasarenen, Mika Luttinen. Kärtsö Hatakka. Kärtsö Hatakka. Tyyliin, niin siitähän tulisi ihan mahtava. Ja oliko Martti Servo? Martti Servo oli myös. Joo. Servo voisi olla kans, joo. Me toi jos saatais Veltto Virtanen vielä jotenkin. No joo, Veltto vielä siihen. Veltto olisi, muu konttinen olisi kova. Heikki Salo, Miljoonasade. Joo, ja sitten tämä... Äärimmäisen huono laulaja, niin se olisi aika kova. On, ja siis Heikki Salohan on tehnyt myös tätä, mikä lastensarja tämä Herra Heinämäki. Joo. Siis ihan mahtava sarja, ja hyvä laulaja. Terkkoja vaan Heikki Salolle. Sanoit, että kaikille pelastaa paljon. No siis ehdottomasti joo, hän pelastaa todella paljon sillä. Kyllä. Sitä paitsi paremmin se laulaa kuin minä, mutta on välillä kiva kuulla radiosta muitakin huonoja lauleja kuin meikäläinen, että se on ihan piristävää ollut. No mutta se, että kuinka monta niin kuin oikeasti laulajaa on maailmassa, mitkä on periaatteessa huonoja? Jos mietitään esimerkiksi Bon Scottia, no, Ozzy Osbornea. Ei, no siis Bon Scott oli ihan loistava ja tälleen. Ozzy on vähän sinne päin, mutta niin se, että ei sillä ole väliä.
Kyse on tulkinnasta. Just nimenomaan tulkinnasta, että saadaan ne sanat niinku elämään. Ja ihmistä, kuinka paljon niin kuin yleensäkin, jos mietitään jotain nuoria ihmisiä, mitkä haluaisi oppia laulamaan, niiden on vaikea niin kuin lähteä jonkun, sanoisi joku oikein mahtava laulaja. Chris Corner esimerkiksi. No esimerkiksi. Niin, tai Mike Patton. No niin. Lähdepä laulamaan sen biisejä. Niin. Ja sun on helpompi lähteä vetämään esimerkiksi kotiteollisuutta. Joo. No joo. Toi on vähän semmoinen, että onneksi meillä Suomessa on semmoinen, meillä on semmoinen kulttuuri, että jengi ekaksi niin kuin ehkä kuuntelee sellaista jonkunnäköistä tulkintaa ja sitä, että onko jotain sanottavaa, kuin sitä, että miten hyvin sen nimenomaan jo vetää. Että jos ajatellaan niin kuin tämän maan NS-huippubändejä, niin no okei, noin... Kaikki nuo naislaulajat, jos tällaista termiä saa enää käyttää. Henkilölaulajat. Niin, ne on kyllä perkeleen hyvin, lähes, niin kuin voi sanoa kaikki. Mutta niin jos ajatellaan jäbiä, niin kyllähän me ollaan vähän silleen, niin kuin, että roiskitaan vähän mihin sattuu. Kyllä, se on, vähän muutenkin roiskitaan. Kiva kuulla. Sellaista on niin kuin mukava kuunnella, koska silloin tajuu sen, että ei tämän tarvii niin oikein mennä. Niin, ja sitten kumminkin se persoonallisuus. Joo. Just niin, se, että sinut yhdistetään, että sä kuulet jonkun lauluäänen, että haa, tää on muuten se ja se, vaikka Ozzy tai Hynynen tai Lemmy tai mikä tahansa. Sex Pistols, Johnny Rotten. Niin, tyyliin. Elikkä sit jos sulla on tusina semmosia niin aivan täydellisesti laulavia tyyppejä, niin sä et välttämättä edes tunnista, että kuka on kyseessä. Et kyllä aina se tunnistat tietyt. Joo, totta. Ja hahmothan siellä on myös todella tärkeässä osassa. Kyllä. Ja sullakin on oma habitus ja... Niin, no tää nyt on tämmönen. Tää on tämmönen. Viuttoja. Ääni on yksi instrumentti ja sitten se sopii just todella hyvä, niin kuin punkissa mainittiin jo. Johnny Rotten, niin sehän sopii, sehän todella raaka ja semmonen niinku anarkistinen. Paitsi hänkin kuulostaa nykyisen aika aneemiselle, no, mikä on pakko myöntää, mutta... Ei ois niin, se minä niinku, mutta niin. Menneisyys. Kyllä. Mut hei, jos ei tässä vaiheessa tuu Spinal Tap-juttuun, niin eiköhän tää oo tässä. Ei tuu nyt Spinal Tappia mieleen. Niin. Me on just karppi jätkä, että me on mukailu mitä. Niin. Niin nyt vaan check it out. Check it out. Oho, se on taiteellinen lopetus. On ja seuraavassa jaksossa. Halloween. Yeah! Modern talking. Onko se saksalainen? Varsin yllättävää. Pääsemmekin Aasin sillalla suoraan heavy metal -perseeseen. Seuraavassa jaksossa. Kuule sille mie sanon, illa tämä kanava. Tumma nuotti.